Moi! Tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon Emilia ja tässä on mun kaveri Mila. Ja nyt me tehdään My Day Part 3. Ja me siis ostettiin tämmönen Hieno pidike. semmonen, no me voidaan näyttää sen. Ottakaa hetki. Me ostettiin siis tämmönen, mitä kaikilla tubettajilla on niin nyt, niin kuin meilläkin on. Tai mulla on. Niin. Wow. Wow. Eli me otetaan siis nyt bussia ja... Haluatko näyttää vähän muuta? Mitä Voi vitsi, se on lähtenyt. Mut siis joo, me tehtiin hieno kampaus Milalle, mut se on nyt lähtenyt, niin me nyt yritetään saada se takas. Laitetaan takas. Totta kai. Nyt se siis laittaa sitä. No ja sit vielä nuttura ja pari pinniä sinne, niin sit on hyvin. No niin. Näin. Sit tuli. Otetaan nyt täällä Milankaa ja siihen on... Yksi Mila. Apua, nyt me ollaan bussissa. Onko se siis sellainen faija? Siis äiti? Mistä ne asuu? Joo, me siis nyt päästiin bussit ja me mennään lemmikkikulmaan kattoo jotain. Tää yhteistyöt sitten. Joo. Me siis nyt ostettiin tommonen sieltä Pepelle ja katsotaan tykkääkö se siitä. Ja mikki. Se on meidän mikki ja nyt me kävellään tohon noille. Tästä ei kestä kauaa ja sitten me 2 minuuttia. Ja sitten me testataan tykkääkö se siitä. Mut joo, nyt kävellään. Joo. Me ollaan tässä niiden kotioven edessä. Ja Ei nyt valitettavasti voida kuvaa mitään, missä tää on tai silleen. Niin, koska ei saa näkyä, mut nyt me ainakin mennään sisälle. Joo. Näin. Wow. Sisälle. Ja nyt me mennään hienosti hissiin. Me odotetaan. Ei se oo tullut vielä. Hups. Se on tulossa, juman kaikki. Varattu. Me varattiin se. Näin on ihan santerin söpötää niitten. Mietit kun täällä maalattais pinkiksi. Mut joo. Niin Sillä sillä aikaa me varmaan. näytän teille mun tallikamoja. Joo. Nyt me tehdään näytetään Milan ridokamat. Joo. Okei, mulla on kesäratsastushousut kautta leggingsit. Mut mä ratsastusleggingsit. Ja Milan rido siis alkaa monelta 7. En mä tiedä. 7. Ja Espoon talli on paras talli. Niin on. Varmaan. Mutta ei mikään yhteistyö. Sitten tämmönen hieno leggingsiperä. Mä voin näyttää mun missä mun toinen? Venä, missä mun toinen? Venä, ei vaan toinen, venatkaa. Okei, siinä on 2 kypärää. Mut joo. Täällä on sen tää liivi.
se ei varmaan laita tänään, tai varmaan laittaa. Ehkä laittaa, Vähän. ehkä ei. Ei tiedetä vielä. Ja jos se menee jollain tietyllä hevosella, niin sitten. Eli tämmönen. Vau. Se eti nyt jotain toista kypärää. Joo, toi on panssarillivi. Voin mä näyttää nää. Joo. Nää on niinku Valkoisia. niin valkoisia ponnareita, jotka on niinku tolle hevosille ja sitten voi tehdä jotain hienoja kampauksia semmosia. Noin. Kato, jos tää on. Se on tänne. Joo. Sitten täällä on tämmönen harja. Toi on siihen, kun meidän tuli hevosilta lähtee niinku jaloista karvaa, mutta sit meidän tallilla ei ole tämmösiä niinku teräviä harjoja tai tämmösiä piikikkäitä harjoja, niin näillä saa se silleen tälleen kunnolla vedettä pois. Joo. Niin sen takia. No niin. Onks se muuta? Piippi. Mä en löytänyt nyt sitä Pepe tuli mukaan videoon. Etsii sen Joo. mukaan. Niin sit Täällä nää. sille, joo, sukkat, tämmöset. Sitten kakkakengät. Ja Sitten tässä on raipot. mun hanskat. Raippoja. Yksi maailman kallein hanska oikeastaan, maksoi 30. Mä hävitin sen. Toisen. Sitten tämmönen, kun mulla on joskus hoitopäiviä, niin mä käytän tätä, jos mä taluttelen niitä ja käyn kuittamassa, niin todennäköisesti. Noin. Siinä taisi olla kaikki. Joo. Sitten Milla pukee ne. Tai me etsitään varmaan eka Me nyt se etsitään nyt se kypärä. kypärä. Joo. Mut joo, nähdään kohta. No niin, nyt me löytiin ne. Eli tässä on hienoin kypärä. Joo, se saa kohta käyttää sitä, koska on vähän iso ja silleen. Katsotaan. Varmaan sitten talkoisuus tulee. Katsotaan kuinka pallovää mä oon. Ja sit tänne mahtuu niinku yksi sormi. Niin talvella voi käyttää, koska mulla on pipo. Mutta tää on tarkoitettu. Tää on Eguestar kissakypärä. Joo. Niin, koska kisakypärissä, niin kuin katsokaa, tossa ei oo niinku tätä kiinnityshommaa, niin tää on niinku kisakypärä. Mut joo. Nyt Milla varmaan pukee nää. Joo, ja katsotaan sitten empuja jotkut vaatteet. Joo, koska mä varmaan näillä farkuilla ja tällä. No tää No, paita tällä on voi se ok, voi mut lähteä, siis en mä mut- tiedä näistä farkuista. Ne Mä just annan testiin. jotkut heppahousut. Niin, ja kengät. Jaa. Nyt siis valitsin mulle sykiksi nää sukat, koska se minä kulkee. Mut joo. Nyt mä laitan nää sukat. Lähdetään. Milla laittaa noahia kuntoon. Tämä on niin söpö, olet sä söpö. Juniletta mennään. Mene sinne käytävälle valmiiksi. Varo. Ei ole, että musta tuoksumikä. Ihan niin munkin mielestä. Mä tykkään siinä sekä sisäisesti. Joo. Sä saat ne ihan just. Sanoin. Voit pitää vielä olla. Ja anna se kun mä sanon. No niin. Oho, nyt on kyllä maailmantilat sekaisin. Joo, sori.
Tie menee näiden tötteröiltä seuraavalle tötterölle. Ratsaa aina kulmat. Kulmat tulee tötterö. Ratsaa kulmat. Ja nimen takaisin tänne. Että Tää siis nyt loppuu ja tuolla toi Niilo laittaa hevosta tai ottaa noin mitkä hevosen jutkat, en tiedä mitä, mutta kumminkin ottaa tuosta pois jotain juttua ja ei niinku näitä situlaisia noita, mutta ainakin ottaa jotain, niin sitten mä varmaan, tai sit me varmaan, tai Miila ottaa varusteet pois ja sitten me varmaan lähdetään, niin meillä menee varmaan vielä 20-15 minuuttia. Mut joo, se on ihan hyvä, että nyt tää loppuu, koska täällä on oikeastaan aika kylmä. Mä tulin niinku tänne aurinkoon, niin joo. Mut joo, tässä se tulee. Sen huomasi oikein siitä. Vähän. Joo. Noa, älä tuu siihen tielle, kun mitä kuvaa. Loppuharjaus. Oliko sulla kiva tunti? Oliko? Olihan sulla. No hyvä oli sinä. Käätään. Mitäs sulla suus? Kohta sulla on heinää suu täynnä. Niin on. Pikkupalkki. Se on silleen, älä tuo tota mun nähe. Sä oot niin pehmeä. Sulla on niin söpö turkki. Tässä on siis tosi hieno sen satula. Eiks tää oo satula vielä? Joo. Jes, kato mä tiedän vähän. Sillä on tämmönen huopa täällä ja nyt Miilan pitää päästä. Tuolla on Noah. Ja tässä on sen, mikä nää korvahuppu. Ja suitset, senhän mä tiedän kyllä. Ja tuossa on, äläpäs nyt yhtään. Ei se tuu, kato. Se on tossa kiinni. Herran jumala. No mut se työns tätä silleen. Wow. Otat sä käteen nää? En. No. Kuka siellä vielä? Joo, me tullaan vielä vähän. Sano moi. Moikka. Moikat näille hepoille, kun totenin syökköön. Tai siis mä tuun ainakin, kun mä varmaan tuun pitkään aikaan. Ellei mä haluan tulla kattoo. Okei. No siis, ehkä tykkää. Kiitos kun katsoitte tämän videon. Ja Miila ja sen äiti heitti mut tähän. Ja Miila ei tullut meille yöksi, vaikka sen piti tulla, mutta se ei sitten halunnutkaan. Mutta joo, niin mä tulin just äsken kotiin. Ja nyt mä varmaan menen kohta suihkuun ja syön iltapalan ja varmaan menen nukkuun. Ja mun iskä tulee siis ehkä, en tiedä milloin, mutta aika myöhään. Niin joo, mä oon nyt yksin niin kotona. Mut joo, kiitos kun katsoit tämän videon ja muista tilaa tää kanava. Ja laittaa peukut tälle videolle. Mutta joo, moikka!